Tervetuloa Heikin ja Pasin peliliiteriin. Ja tällä kertaa puhutaan siitä, mistä kaikesta ihmeen aiheista oikein pelejä on tehty. Ja niitähän on tehty melkein mistä vaan. Ja. Itse asiassa siis mun mielestä mun on vaikea keksiä niin kuin aihetta, mistä ei olisi tehty peliä. Joo, siis niitä on tehty oikeasti niin kuin ihan kaikesta. Ja varsinkin noita digitaalisia pelikauppoja, missä noita niin kuin, vähän pienempien tiimien pelejä. Indie-pelejä. Joo. Yleensä puhutaan indie-peleistä. Niitä kun vähän koluaa, niin sieltä kyllä löytyy vaikka mitä. Joo, ja ehkä se indie just niin kuin se yleensä, tai siis ylipäätään, okei, ei välttämättä puhuta indie-peleistä, mutta sillä lailla, että kun on halvalla tehty peli, tai sillä lailla, että ei ole ollut iso tiimi, sitä ehkä lähdetään kokeileenkin niin kuin. Niin. Sillä lailla innokkaammin vähän tämmöisiä hassuja ideoita. Itse asiassa, joo, voitaisiin jutella vähän siitä, että mitä on, niin kuin, kun puhutaan AAA-peleistä, niin se on sellainen, mikä tulee pelimediaa, kun seuraa, niin aina välillä tulee, niin kuin nousee esille tämmöinen käsite kuin AAA. Ja AAA-peleistähän puhutaan, ne on siis suurien pelitalojen isoja mediatuotteita. Eli siellä on A-luokan budjetti, A-luokan tekijät ja A-luokan markkinointi. Kyllä, eli kaikki kolme on isoa A-ta ja ne on myös niitä, mitkä näkyy TV-mainoksissa, mitkä näkyy katuvarsimainoksissa, mistä tehdään, mitkä on niitä vuoden isoja pelitapauksia, jotka saa paljon ennakkotilauksia ja kaikkea muuta. Näkyy joka paikassa. Mutta sitten on se toinen pää tästä peli-ilmaisusta. Ja se on se, mikä ei välttämättä ollakaan tehty niin kuin tuotteeksi, vaan voi olla, että se on hyvinkin niin kuin sellaista taiteellista lähtökohdista tehty, sillä että välttämättä tarkoituskaan tehdä edes rahaa, vaan se voi olla, että sen idea on ehkä herättää ajatuksia. Se toimii enemmän vähän niin kuin kukin taide. Kyllä. No, Steamin pelikauppa on hyvä esimerkki mistä niitä voi löytää. Toki myös pelijameissa tehdyt tuotokset ja pelit, ne on monesti sellaisia, että niistä löytyy myös vähän sille, että uskallat ottaa riskiä ja kokeilla ehkä vaikeita aiheita, kokeilla vaikeita pelimekaniikoita. Kyllä. Se on siellä mun mielestä tuolla Finnish Game Jamissakin oli yhdessä vaiheessa sillä tehtiin saunomispelejä tuonne virtuaalitodellisuuteen, missä niinku sai heittää löylyä. Sai olla saunassa, heittää löylyä, ja kun sä heitit löylyä, niin se kiuas sihisi, ja sitten siitä taisi saada jotain pisteitä. Hyvä. mitä tuo saunomispeli on aika niinku hullu? Mitä muita hulluja? Heitäväs nyt vähän hulluja. No, yksi on ainakin se My Summer Car. Joo, mikä on se? Se on kans suomalainen peli, vähän tämmönen pientuotanto. Eikö se ollut yli yhden ihmisen tekemä? Joo. Tai siis se on niinku yhden ihmisen projektina lähtenyt, on siinä ollut sitten. Niin on siinä ollut. Äänijuttuja tommosia ollut muita tekemässä. Joo, mutta siis siinä tehdään kesäauto. Kyllä. Ja nimenomaan se auton värkkääminen ja rukkaaminen ja korjaaminen ja kaikki, niin ne kaikki auton moottorin osat on jotenkin mallinnettu tosi tarkasti siihen peliin. Joo. Että jos et autoista ymmärrä mitään, niin on tosi vaikea oppia pelaamaan sitä peliä. Sen lisäksi siinä sitä ajellaan sillä kesäautolla ja juodaan kaljaa. Ja mun mielestä siinä oli se on vielä jossain niin kuin tuolla Pohjois-Karjalassa joku kylä, missä eletään. Vuotta 95. Vuotta 95. Nimenomaan vuotta 95, ei ole kännyköitä eikä mitään. Joo, sitten voit mennä jotenkin juoda kaljaa, mennä kuselle ja murtaa tuon lottovoittajan kotiin. Joo. Jotain. Ja sitten mikä se olisi seuraava hullu aihe? Mä törmäsin semmoisen peliin, missä oltiin leipä. I am bread. Joo, mä tiedän kans. Se on kans ihan käsittämätöntä. Eli sä oot siinä pelissä paahtoleipä, ja sitten se paahtoleipä seikkailee erilaiset, tippuu pöydältä ja tällainen näin. Ja se Paahtoleivän elämää käsittelevä peli, kyllä. Joo, mutta tuli vähän sama mieleen, silloin kun mä kuulin tuosta Iron Breadista, niin vähän sama kuin toi Goat Simulator. Joo. Mikä on se, missä ollaan vuohi. Joo. Ja sitten sillä vuohella on siinä pelissä sellainen tosi pitkä ja tahmea kieli, ja sillä voi niinku nuolla kaikkia asioita, ja sitten tarttuu sen kieleen kiinni, ja sitten voit nolkotella tuolla pitkin maita ja mantuja niin, että sun tahmeessa kielessä on kiinni kaikkia erinäköisiä esineitä. Joo. Mä nostaisin ehkä semmoisen kuin Depth, joka on, se on haipeli. Ja yleensä
Mun mielestä aikaisemminkin on ollut semmoisia pelejä, missä yritetään saada hai kiinni. Mm-hmm. Mutta tässä pelissä sä olet hai. Joo. Ja sun tehtävä on saada sukeltajia kiinni. Joo. Eli sä, tää on tappajahai näkökulmasta. Se oli aika hauska. Melkein mikä vaan sun mielenkiinnon kohde on. Tykkäsit sä niinku rantalentopallosta tai vuoristokiipeilystä tai sukeltamisesta? Junista, tai lentokoneista. Niin. Leipomisesta. Kukkien asettelusta. Joo. Eli niinku tietokoneen rakentelusta. Niin, tai pelien tekemisestä. Tai pelien tekemisestä. Pelien tekemistä niin, on tehty peliin. Kyllä, kyllä. Niin. Kaikista näistä voi etsiä joko googlaamalla tai jostakin noista digipelikaupoista, että olisiko tästä olemassa peli. Mm. Ja veikkaan, että aika monesta löytyy. Kyllä, kyllä. Ihan vaan laittaa, mistä vaan tykkää tai niin, mikä on lähellä sydäntä ja laittaa perään game ja googlea ja niin, enteri. Tai The Game, niin. Niin. Niin varmasti löytyy. Kyllä. Että sä haluaisitkin itse opetella tekemään pelejä, niin sehän on tuollaisena niin kuin interaktiivisena ja osallisena mediana, niin sehän on tosi huikea tapa tehdä esimerkiksi kantaa ottavaa taidetta. Kyllä. Ja tehdä sellainen. Kyllä. Hyvä esimerkki tästä mun mielestä on toi vanhainkotipeli. Joo. Mikä silloin joku aika sitten oli nousi aika paljon Suomessa mediassa esille se, että kuinka paljon vanhukset pääsee noissa hoitokodeissa ulos. Joo. Ja siinä oli semmoinen, mun mielestä sen artikkelin nimi oli Matotkin ulkoilevat enemmän kuin me, tai jotain muuta tällaista. Joo, joo. Ja sitten jyväskyläläinen, mä en muista hänen tämän pelintekijän nimeä, mutta hän teki sellaisen niin kuin tekstiseikkailusimulaattorin siitä, minkälaista on vanhainkodin arki. Joo. Ja se on tosi lohduton se kokemus siitä, että se alkaa niin, että sä heräät aamulla ja sulla on vaihtoehdot on puet päälle, tai nouse ylös tai jatka makaamista sängyssä. Joo. Sä voit vaan painaa jomman kumman. Se kyllä laittaa miettiä. Joo. Aika lujasti. Tää osallisuuspuoliske tässä on toki vielä. Sulla on joku hyvä juttu siitä. Joo, joo. Itse asiassa niitä on niinku osallisuuttahan on tehty niinku pelien kautta niinku muutenkin. Sitten totta kai niinku tommonen taideaspekti ja se, että siis mä en nyt lähde siihen tavallaan ikivanhaan väittää, että onko pelit taidetta. Niin. Mun mielestä ne on. Samaa mieltä. Joo. Niin sitten taas niin kuin voidaan myös osallistaa pelien kautta. No. Ja tästä mun mielestä tosi hyvä esimerkki on järjestääkseni kerran vai kaksi vuodessa tämä Games Done Quick. Joo. Mielestäni kerran, kesällä on se isompi tapahtuma, ainakin niin. Mä en ole varmaan talvella joku pienempi. Joo, semmoinen hyvän tekeväisyystapahtuma, missä pelataan pelejä läpi mahdollisimman nopeasti. Joo, ja he keräävät aina sitten niin kuin hyvän tekeväisyyspottia johonkin tämmöiseen lääketieteelliseen juttuun. Joo. Et viimeksi on tainnut mennä syöpätutkimukseen, muistaakseni. Joo, niin se taisi olla. Potti. Eli siis näitä pelejä, sinne tulee tämmöiset ihmiset pelaamaan pelejä, jotka on nimenomaan erikoistunut siihen, että he pelaavat pelejä todella nopeasti läpi. Joo. Ja nämä lähetetään striiminä ja sinne saa ihmiset saa lahjoittaa sitten rahaa haluamansa summan. Joo, usein ihmiset katsoo niitä omia lempipelejään, kun jotkut taiturimaisesti vetää ne läpi. Joo. Silleen niin kuin peli, jonka läpäisy mulla kestäisi vaikka 50 tuntia, niin kuin tämä tyyppi tekee sen 2 tunnissa. Niin. Että mitä, miltä. Kyllä, kyllä. Kyllä. Ja suoraan hyvän tekeväisyyteen ihan siis mun mielestä joka kerta ollut nyt niin kuin jo muutaman vuoden, että on kierretty, niin kuin siis ihan puhutaan ihan miljoonista dollareista. Joo, siinä on isoja potteja tullut. Joo. Toinen aika hauska esimerkki osallisuudesta oli se Hämeenlinnan City Skyline juttu. Eli Hämeenlinnassa sillä tehtiin kaupunginosa kehittämistä niin, että annettiin tehtäväksi kaupunkilaisille mallintaa se ihan oikein niin kuin Hämeenlinnan kartasta otettu alue. Joo, eli Hämeenlinnan kaupunki oli tehnyt niin. Hämeenlinnan kaupungin sinne peli. Joo, kyllä. Ne oli mallintanut sinne kartan tästä Hämeenlinnan kaupungista ja sanon, että suunnittele tässä, se on, City Skyline on siis Colossal Orderin, suomalaisen Colossal Orderin kaupungin rakennuspeli, niin siinä pystyy rakentamaan millaisen kaupungin osan haluaisi Hämeenlinnaan tulevan. Minne haluaa skeittiparkin, minne haluaa maa-uimalan, minne haluaa ostoskeskuksen. Miten asettaisit ne talot ja kaikkea muuta. Ja se on sillä lailla aika monipuolinen se City Skyline siinä, että siinä täytyy ottaa huomioon kaikki niin kuin viemäröinnit ja sähköjen vedot ja kaikki muut tällaiset asiat. Et varmasti kyllä niin kuin
tuolla lailla kanssa saadaan ihan erilaista osallisuuden kerrosta. Kyllä. Ja vähän vastaava oli aikaisemmin, tätä ennen oli sitten se, että kun Tanska mallinnettiin Minecraftiin. Mm, toki se oli niin kuin, se, siis se on mahtavaa, että yksi maa on saatu mallinnettua Minecraftiin, mutta... Niin kokonaisuudessa. Kyllä, ja totta kai sitten, mitä siellä tapahtui, niin ne oli vissiin yhdysvaltalaisia ollut, jotka sinne tuli ja olivat sitten pommittaneet koko Tanskan sen jälkeen jättäneet sinne jenkkilipu pystyyn. Ja se koko kartta meni rikki ja sen luki vaan, että murika ja muuta, mutta... Ei se mitään, siis sehän on hyvä puoli myös noissa, että ne, kun se serveri resetoidaan, käynnistetään uudestaan, niin se on jälleen kuulossa. Sitten se on taas siellä kondiksessa Tanska. Kyllä. No. Okei. Pitäisikö meidän laittaa tarpeja? Pitäis. Mä laitan ainakin sen Iron Bread. Minkä kokeilee, minkälaista on elämän leipänä. Mä laitan ehkä kaksi. Okay. Mä laitan yhden, mutta mä laitan sittenkin kaksi. Toinen on kans tällainen, mikä herätti mulla ajatuksia paljon. On tämä This War of Mine, se on sotapeli, missä kuvataan sitä sodan arkea ja sitä siviilin näkökulmasta. Joo. Eli usein peleissä on sota-aiheisia pelejä, mutta niissä ollaan usein sotilaita. Aivan. Ja niissä on usein mahdollisuus taistella ja jotakin kyllä, muuta. Ja se on toimintaa. Ja tässä This War of Mineissa nimenomaan käydään läpi sitä, kuinka kurjaa on olla sellaisella vyöhykkeellä, jossa ei ole sähköä, ei ole juoksevaa vettä ja ihmiset vaan yrittää selviytyä. Ja siinä ehkä sillä lailla luodataan sitä sen pelaajan moraalia siihen, että mihin sä olet valmis, jotta sun oma perhe tai sun oma porukka säilyy. Joo. Kuinka pitkälle sä pystyt venyttämään sun moraalia tilanteessa. Ja tästä mulla tuli itse asiassa mieleen toinen peli, jonka nimi on Papers, Please. Ja siinä se on sellainen peli, missä pelataan kuvitteellisen totalitarisen valtion tullivirkailijaa, ja sä saat palkkaa vain maahan tulleista porukasta, joo, mutta sä et saa päästää maahan, ellei he täytä tiettyjä kriteerejä. Joo. Ja siinä tulee se kiusaus, että mä haluaisin päästää maahan tämän tyypin, vaikka mä tiedän, että tämä passi ei ole aito, koska mun perhe saa tästä rahaa. Ja sitten siinä on aina se riski, että sä jäät kiinni siitä. Ja sen niin kuin tasapainon kanssa puljaaminen on sen pelin suola. Joo. Ja että siinä katsotaan, että esimerkiksi... Niin kuin, ja sitten siinä vaiheessa vielä, kun ne maahanpyrkijät alkaa kertomaan niitä nyhkytarinoitaan sulle, ja sä olet silleen, että pystynkö mä eväämään tämän maahan pääsyn ja muuta. Joo. Sulla oli tämmöisiä aika rankkoja aiheita. Aika rankkoja, joo. No. Kyllä. Tällä kertaa onnistu. Yes. Okei, kai tämä oli tässä. Joo, seuraava video. Moi moi.